Me ollaan huomattu, että Korson nuoriin pidetään huonokäytöksisinä ja röökiin polttavina. Halutaan näyttää, että tää ei oo oikein. Me haluttiin ilahduttaa joitain vanhuksia. Vantaan helmessä. Kysellään kuulumisia. Ja syö pullaa. Katsii! Saatiin tuosta kahvilasta meille sponsori. Pullaa. Kahvilla oli hyvä myyntipuhe. Tultiin vähän jututtamaan niitä vanhuksia. Tuotiin pullaakin. Kävi hieno homma. Tervetuloa. Ei mua jännitä yhtään. Meidän ajatus on nyt vähän minukkalaista on mitään nuorissa. Minkälaista on nykyään? Me taitaa olla opettaja paljon kivampia kuin mun aika. Niin vaihtelee. Minkälaista teknologia oli teidän aikana? Siellä oli aina vähän toisella tavalla. Tuli talvisota ja se eheytti Suomen kansan. Tänä vuonna ollaan opiskeltu metsottiin, niin ei sitä kyllä siltikään voi käsittää. On tosi siistiä kuulla, minkälaista on täällä elämä vanhalla. Täällä on saanut vähän kuulla, millaista on ollut näiden vanhempien menneet. On se vähän erilaista ollut kuin nykyään. Sellainen nuorten ihmisten tulo tänne, se on todella hieno. Kiitoksia. Kyllä se on. Kiitoksia vaan tosiaan minunkin puolestani.